nyt on semmonen 3,5 viikkoa suunnilleen Fitness Expoon. Kisavalmistautuminen etenee ihan mukavasti. Mä oon edelleen dietillä ja uutta on se, että mua väsyttää nykyisin. Tuntuu, että kroppa on käynyt vähän ylikierroksilla nyt, kun mä oon aloittanut tommoset tuplatreenit. Eli mä käytännössä treenaan aina välillä 2 kertaa päivässä salilla aamuin illoin. Ja se tietysti rasittaa hermostoa sitten ja mä en oo nukkunut aina ihan hirveän hyvin. Tällä viikolla onneksi vähän paremmin. Siihen auttoi semmonen kikka, että mä aloin joka päivä heräämään 7 viimeistään. Ja menemään sitten vähän aikaisemmin nukkumaan. Treenit on kans sujunut ihan ok, mut nyt aletaan olen sitten kans vähän väsyneempi. Eli täytyy tunnustaa, että joka kerta se ei ihan hirveästi kiinnosta se treenaaminen. Ja aina ei rauta nouse ihan hirveän hyvin, mutta oon mä toisaalta sitten joissain liikkeissä tehnyt ihan henkilökohtaisia ennätyksiäkin. Esimerkiksi penkki on kulkenut vähän paremmin kuin aikaisemmin. Nyt kun mä treenaan 2 kertaa päivässä, niin siitä seuraa myös sellaista, että lihakset on kohtalaisen tukossa ja jumissa ja olo on suht tukkonen suurimman osan ajasta. Ja mä oon blogissakin puhunut hyvin paljon siitä, että mun pitäisi ottaa ja tehdä enemmän lihashuoltoa. Ja sitä me tultiin tänään tänne Itiksen East Bodylle taas tekemään. Ja mä en oo tällaisia suoranaisia lihashuoltosessioita ihan hirveästi tehnyt tällä dietillä. Olis varmaan pitänyt tehdä enemmänkin, mutta olen aikaansaava ihminen, eli en ole tehnyt näitä. Mä oon tehnyt putkirullauksia jonkin verran nimenomaan jaloille. Ja sitten esimerkiksi maanantaina, muutama päivä sitten, mä olin urheiluhierojalla. Ja se oli ihan mukavaa. Ja tää lihashuoltosessio, mikä me nyt tänään täällä tehdään, niin mä lämmittelen ihan tuossa soutulaitteessa. Ja sitten mä teen tämmösiä dynaamisia lämmittelyliikkeitä. Eli käytännössä lämmitetään ja aktivoidaan sellaisia lihaksia, jotka ei hirveästi yleensä aktivoidu normaalisti. Ja sitten venytetään sellaisia lihaksia, jotka ei hirveästi veny yleensä. Mä oon tehnyt näitä dynaamisia lämmittelyjä nyt parisen vuotta. Ja mulla on esimerkiksi kyykkyasento parantunut hyvin paljon. Ja tietynlainen liikkuvuus lisääntynyt, kun mä oon tehnyt näitä. Ja esimerkiksi pakaran aktivaatio on sellainen, mitä mä teen noissa alkulämpöliikkeissä, erilaisia askelkyykkyjä ja muita liikkeitä, jotka aktivoi pakaraa hyvin, niin niitä mä teen aina esimerkiksi ennen jalkatreenejä. Saa hyvät tehot sitten kyykkyihin ja maastavetoihin ja muihin. Sitten mä aktivoin olkapäitä ja serratuslihaksia esimerkiksi. Se on auttanut mun olkapääongelmiin. Ja sitten esimerkiksi reiden lähentäjälihakset jaloissa, niin tuppaa olemaan aina vähän kireet. Niitä mä niin kuin venytän sitten ennen joka treeniä. Mä teen yleensä ennen treeniä vähintään 5, yleensä lähemmäs 10 minuuttia näitä dynaamisia lämmittelyjä. Ja sitten keskityn vähän vähemmän semmoiseen perusaerobiseen. Eli en tee tällaista perinteistä 5-10 minuuttia crossarin veivaamista ennen treeniä, vaan ihan siis maksimissaan 2 minuuttia jotain soutulaitetta. Ja sitten näitä dynaamisia lämmittelyjä. Ja sitten teen lyhyet venytykset. Pitkäkestoinen venyttely ennen treeniä ei ole kovin suositeltavaa, koska se vähentää voimantuottoa. Mutta esimerkiksi lonkankoukistajat ja sitten pieni pakaralihas, gluteus medius, niin sitä venytän ennen joka treeniä. Samoin epäkkäät, koska mä oon kokenut sen hyväksi metodiksi. Tänään mä kans sitten venyttelen myös. Venyttely on kieltämättä dietin aikana jäänyt vähän turhan vähälle. Laiska kun olen, niin en oo hirveästi jaksanut siihen panostaa, koska on luonnostanikin aika notkea ja mun mielestä venyttely on lahjattomille. Kyllä se tekee välillä tietysti hyvää. Pitäisi ottaa semmosia pidempiä venyttelysessioita, just esimerkiksi näin lepopäivinä, niin silloin tulee lähinnä venyteltyä. Tänään on tosiaan, tää on mun ainoa treeni tänään on lepopäivä ja mulla on 2 tuplatreenipäivää takana, eli tää tulee ihan tarpeeseen käytännössä. Mä oon sitten tavallisen treenin, salitreenin ohella alkanut harjoittelemaan myös poseerausta ja kävelyä.
Ja tässä vaiheessa mahdollisesti katsovat miehet tietysti miettii, että kuinka blondi se oikeasti on, kun sen pitää kävelyäkin harjoitella. Mutta mä voin näyttää teille, mulla on mun kisakengät mukana. Ja näillä kävely ei ole ihan yhtä simppeliä kuin mitä voisi olettaa, koska meidän fitnessmallikisassa siinä, sillä kävelyllä on suht tärkeä rooli. Sen pitäisi näyttää suht luonnolliselta ja niin kuin hyvältä. Et se ei riitä, että sinne pökkelöidään puujaloilla ja käännetään pari kertaa ympäri. Niin sen takia sitäkin pitää treenata. Te voitte tietysti tulla sitten katsomaan tuonne Fitness Expoon, että miten se mun kävely sujuu ja miltä se kunto näyttää. Eli nähdään sitten siellä Fitness Expossa. Tulkaa nykimään hihasta, jos nähdään. Moikka!